Moikka, mä oon Niko. Moikka, mä oon Bea. Tässä olisi sulle lyhyt retkien tapahtumia ja leirien ABC, miten niitä järjestää. Kyllä, mut hei Niko, heti kun me lähdetään suunnittelemaan tätä retkeä, mitä täytyy huomioida tai mitä mun pitää ajatella, jos mä en ole ikinä tehnyt tätä ennen? Tässäkin hyvin suunniteltu on jo puoliksi tehty. Hmm. Ja ensimmäisenä on totta kai tärkeää varata aikaa siihen itse suunnitteluun, mutta myös lyödä lukkoon, että missä ja milloin itse tapahtuma järjestetään. Eli aika on tärkeä ja luonnollisesti silloin kannattaa katsoa ulos ja säätiedotusta, että milloin tapahtuma tulee olemaan. Jos sulla on talvella, silloin aikaa kuluu enemmän siihen, että pysytään lämpimänä ja ohjelma tulee ehkä sen jälkeen. Jos sulla on kesällä, silloin voi totta kai olla kuuma, mutta silloin voi esimerkiksi peuhata enemmän tuolla luonnossa miettimättä liikaa sitä, että tuleeko kylmä, mutta kuuma, sekin voi olla aika tukala juttu. Sitten olisi hyvä miettiä, että kuka sitä projektia lähtee liidaamaan, kuka on se johtaja ja mikä on se ydintiimi, joka lähtee tapahtumaan järjestämään. Ja sitten ehkä sekin myös, että onko sillä tapahtumalla joku teema. Mä oon itse ollut mukana järjestämässä retkeä, jossa mentiin viikonlopun aikana maailman ympäri. Käytiin kaikissa mahdollisissa maanosissa aina muutama tunti kerrallaan tai sitten oli esimerkiksi jonkinlainen fantasia elokuvateemainen retki. Joo, koska meillä oli itse asiassa taikaretki ja siinä oli Harry Potter isona teemana. Ja leikittiin huispausta ja kaikkea, mitä sitä niin saattoi olla. Juuri näin, eli käyttäkää mielikuvitustanne, kun mietitte retkelle teemaa. Tai jos sellaiselle on kysyntää ehkä nuoremmilla sunenpentu seikkailija, eikä sillä saattaa olla sellaiselle kysyntää. Sitten ehkä täytyy miettiä myös, että kuinka paljon se maksaa se tapahtuma. Mm. Ja silloin, jos sillä on tietynlainen hinta, niin sitten me osataan sen pohjalta lähteä järjestää sitä ohjelmaa ja miettiä, että kuinka paljon siihen on käytettävissä rahaa. Sitten totta kai myös täytyy miettiä, mitä sinne retkipaikalle, leiripaikalle mennään. Sekin maksaa kuljetukset. Ja sitten se ehkä tärkeä ainakin mun mielestä, eli ruoka. Mm. Siihenkin on hyvä varata kunnolla budjettia. Ja hyvä varmistaa se, että myöskin ihmiset tietää sit siitä tapahtumasta hyvissä ajoin. Eli viestintä ja markkinointi olisi myös kunnossa. Mm. Ainakin nää. Onko sulla jotain lisättävää, Bea? Joo, ja ehkä just se, että muistaa jakaa noit vastuualueita, ettei ole liikaa myöskään sille johtajalle. Et se johtaja on johtaja ja sitten koko sen oman tiimin siihen ympärille. Ja sitten jokaisella on oma vastuualue. Ja ehkä hyvä, jos on nuori johtaja, että on myös niitä vanhempia sen mukaan tukevassa, jotka on ehkä tehnyt tämän aikaisemmin. Niinpä. Hmm. No okei, Niko. Hei, nyt me ollaan päätetty, että me tehdään tämä retki ja sitten on se retken ohjelma ja aikataulutus. Ja se pitäisi saada niin kuin hyvin maaliin, että toteutus on hyvä. Niin onko sulla vinkkejä siihen retken ohjelmaan ja aikataulutukseen? Hmm. Kannattaa ensinnäkin palastella se retken aika. Onko se sitten 2 päivää, jos ollaan esimerkiksi viikonloppuretkellä tai sitten vaikka loma-aikana vähän pidempi leiri, niin jakaa se tietynlaisiin osiin. Eli onko se esimerkiksi aamupäivä ja iltapäivä, jotka kaikki sisältää yhden tietynlaisen ohjelmakokonaisuuden vai onko ne sitten pienempiä niin sanottuja slotteja. Eli jakaa se ensimmäisenä sillä tavalla ja sitten miettiä, että okei, että jos meillä on joku teema valittuna, niin mitä kaikkia osa-alueita siitä teemasta voidaan hyödyntää jotain elementtejä esimerkiksi ohjelmapaikkojen suhteen. Eli lähtisi sitä kautta hahmottamaan ehkä vähän ideoimaankin vaikka sen retkipaikan kautta tai leiripaikan kautta, että mitä siellä voi tehdä. Onko siellä esimerkiksi ranta? Mahtuuko kaikki samaan aikaan sisälle johonkin yhteiseen tilaan? Minkälaista maastoa siellä on ylipäätään ympäriinsä? Pystyykö esimerkiksi olemaan metsässä? Saako sytyttää nuotion? Onko nuotiopaikkaa paikan päällä? Minkälaiset sähkömahdollisuudet siellä on? Pystyykö esimerkiksi vaikka kokonaisen metsäkinon elokuvateatterin pystyttää sinne ulos tai muuta, jos tällaisia erikoistarpeita? Mielestäni olisi hienoa, että pystyisi mahdollisimman monipuolisesti hyödyntämään sitä paikkaa, missä ollaan. Ja huomioida myös se, että jos sääennusteessa tai muuten tulee yllättävää, että pitäisi olla sisällä, vaatteet kastuu tai muuta, niin sekin on aina plussaa miettiä. Totta kai jos nukutaan teltoissa tai muuta, niin sitten täytyy ehkä miettiä jonkinlainen muu kuivatussysteemi
sitten niiden olosuhteiden mukaan. Sitten ohjelmassa on hyvä miettiä myös varusteita, tarvikkeita. Löytyykö jotain valmiiksi esimerkiksi oman lippukunnan tai naapurilippukunnan varastosta, kololta ja mitä täytyy hankkia. On hyvä muistaa, että ei kannata ehkä ainoastaan yhtä tapahtumaa varten hankkia mitään pieniä juttuja, vaan yrittää miettiä, että mitä olisi sellaista, jota voisi hyödyntää sitten myös jatkossa. Ja sitten ehkä, jos me ollaan vaikka suorittamassa jotain aktiviteettikokonaisuutta, joka liittyy vaikka yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen, joka ehkä saattaa kuulostaa koulumaiselta tai vähän jopa puisevalta tai vieraamalta joillekin, vaikka me partiolaiset halutaan vaikuttaa meitä ympäröivään yhteiskuntaan, niin sitten voisi esimerkiksi olla joku ulkopuolinen vieras, onko se jonkun kaveri, tuttu, sukulainen vai joku lippukuntalainen, jolla olisi omaa henkilökohtaista kokemusta vaikka oman kunnan tai kaupungin alueen asioihin vaikuttamisessa, niin sitten voisi pyytää jonkun ulkopuolisen siitä retken suunnittelujoukosta pitämään sitä ohjelmaa. Ja eihän kaikkien ohjelman vetäjien tarvitse välttämättä olla partiolaisia. Se voi olla myös jonkun partiolaisen huoltaja, joka osallistuu tähän tapahtumaan. Mutta tärkeintä se, että se olisi mahdollisimman toiminnallinen se aktiviteetti. Partiolaiset sanoo, että tekemällä oppiminen on parasta. Ja silloinhan, kun peuhataan yhdessä, eikä vaan luota paperilta, että miten jonkun asian tekee, niin sehän on enemmän kuin mageeta. Tuli muuten huoltajasta mieleen, että sekin on ehkä hyvä vinkki, että muistakaa kysyä vanhempia mukaan partioon. Että sehän voi olla tosi hyvä, että tulla vaikka auttamaan keittiöön tai sellaista. Ja vähän puhuit sitä ohjelmasta, ja että jos on vähän koulumaistakin, niin itse kun miettii takaisin omiin retkiaikoja, niin parastahan on myös oli, ehkä näin ei saa sanoa, mutta se vapaa-aika, niin sitäkään ei saa unohtaa siitä ohjelmasta. Että silloinhan ne muistot sieltä kehkeytyy ja saa vähän keksiä omia juttuja. Just näin. Ohjelman ohella. Joo, on ihan parasta tulla vaikka illalla saunasta telttaan tai sinne kämpälle juttelee ja tekee ihan vaan jotain muuta. Se on ihan parasta. Tätä kortteja ja mitä kaikkea näitä nyt on. Syödä karkkiin. Sitä ei pidä unohtaa. Kyllä. No mut hei Bea, mikä on parasta, mitä sä oot ikinä partiotapahtumassa syönyt? Oi, toi on vaikea kysymys. Koska sitä on ollut niin kuin laidasta laitaan. Mutta ehkä parasta on siis Strangia pizza. Se on kyllä oikeasti herkullista ja se on sen vaivan näköistä. Ja sit kun sä oot tehnyt sitä ja laittanut sun voiman ja rakkauden, niin se on ekstra hyvää. Ja yleensähän luonnossa myös maistuu ruoka paremmin. Just näin. Mutta Strangia pizza tai pizza on, se on helppoa ja hyvää. Kyllä. Entä sulla? No, kerran me yhdessä partiotapahtumassa tehtiin ihan valtava voileipäkakku. Wow! Ja mietittiin, että miksi me ei voitais sellaista tehdä. Voileipäkakkuja syödä yleensä juhlissa tai muualla, mutta miksi me ei voitais sellaista tehdä partiossa. Sitten tuli aika iso. Siinä oli yli 140 palaa leipää. Wow. Mutta onneksi oli syöjiäkin paljon, niin kaikki meni parempiin suihin. No mut ruuasta puheen ollen, leirien ja retkien muovituksesta, mitäs vinkkejä sulla olisi siihen käytännyttyä? Koska välillähän se voi olla haastavaa tehdä vaikka 20 tai 30 hengen ruokaa. Että mitä pitäisi miettiä sen tekemisessä ja suunnittelussa siis? No niinpä, ja sit jos tekee 1000 ihmiselle ruokaa, niin no siinä onkin jo pohdittavaa. Ja silloin ei ehkä kannata tehdä 1000 ihmiselle voileipäkakkua. Vaan pitäytyy siinä, että jokaiselle olisi vaan riittävästi ruokaa ja lähteä siitä rakentamaan. Ja silloin ehkä saattaa olla, että pelkästään iso suurtalouskeittiö jossain rakennuksessakaan ei riitä. Eli sitten tarvitaan vielä erikseen keittimiä ja vastaavia siihen kaikkeen. Niin mitä enemmän on ihmisiä syömässä, niin sitä enemmän sitä ruokaa pitää olla myös ihmisiä laittamassa. Ja se on tärkeää. Ruoassa kannattaa hyödyntää edellisiä oppeja, niin kuin esimerkiksi ohjelmankin tekemisessä. Aina on hyvä etsiä esimerkiksi internetistä erilaisia reseptejä ja niitä kautta tehdä sitten kauppalistaa ja laskea ruokamääriä. On myös huomioitava se, että sellainen 7-vuotias kasvava lapsi tarvii ehkä vähän eri tavalla ruokaa verrattuna 14-vuotiaaseen juuri murrosiässä olevaan nuoreen
tarpojaan verrattuna. Mm. Eli tuota, sitäkin kannattaa sitä ruokamäärää laskiessa puntaroida, että minkälainen osallistujakunta on siellä ruokapöydässä tai, tai metsässä tai vaikka purjehduksella syömässä. Mm. Sen lisäksi ruuissa ja niiden suunnittelussa niin myöskin kannattaa ennakoida paljon. Mm. Eli kaikki mahdollinen suunnitelu etukäteen. Ja mikä tärkeintä, niin huomioida erityisruokavaliot. Ja kun kaikki nämä tiedot on hyvissä ajoin selvillä, niin silloin pystytään helposti suunnittelemaan sellainen ruokalista, joka sopii mahdollisimman monelle. Mm. Eli kun kaikki erityisruokavaliot on tiedossa, niin sitten saattaa olla kisaisia ruokia, joita kaikki voi syödä, vaikka siellä olisi paljon sellaisia ruokavalioita, jotka pitää huomioida. Mm. Ja varmaan tärkeintä, että nälkä ei jää. Joo. Että nälkä lähtee. Että semmoista ruokaa myös, mikä täyttää. Niinpä. Mm. Ja kun ollaan paljon ulkona, niin silloin on myös tärkeää kiinnittää huomiota välipaloihin ja siihen, että sitä ruokaa on säännöllisesti saatavilla. Mm. Ja esimerkiksi hyvä vinkki on sellainen, että jos ollaan talviretkellä liikenteessä, niin silloin olisi vaikka koko ajan tarjolla kuumaa mehua tai muuta juotavaa, tai sitten kesällä vastaavasti niin kylmää juotavaa koko ajan tarjolla. Mm. Koska silloin kun maha ei kurni tai ruoka maistuu oikein hyvältä, niin sitten jaksaa keskittyä siihen päiväohjelmaan tai koulutukseen tai muihin hommiin, jota partios tekee. Se kuulostaa tosi hyvältä. Kiitos, että sä kuuntelit ja katsoit meidän vinkit tapahtumien järjestämiseen. Ja hei, kommentoi sä just sun parhaat vinkit retkien järjestämiseen tuon alas. Mukavia retkiä, moi moi! Hei!